Korva 02. Ja annetaan Tomi Niskaselle nyt sitten aluksi puolta. Ole hyvä. No joo, meillä oli hankala peli alla sisäpelillisesti. Ulkona pelattiin erittäin hyvin pattiokykki vastaan, mutta sisällä oli kyllä erittäin suurissa vaikeuksissa oltiin. Ja hyvä paluu omalle hyvälle tasolle. Sisäpelissä tehtiin hyvin tilanteita aika lailla. Oli kyllä tunne tuossa pelillä kesällä, että olisiko 18 tilanteita ollut, niin aika lailla se siinä oli. Että hyvin 0 ja 1 ja 2 purehti. Sitten tuo takatilanteessa silleen pieniä probleemia, että oli niin hyvä keli lyhyä ja oli oikeastaan niin hyvä. No niin, hyvä oli lyhyä, kyllä vapaa tehtiin, sekin meni lyhyä. Olisi voitu pikkusen aiemmin merkatakin siinä ja lähteä aktiivisemmin ottamaan, mutta hyvä näin, että kääntyi meille, että ankkurit oli niin vaikea vastustaa tänä tuona, kun tiettiin, että pelasi mun mielestä kuitenkin meidän näkövinkkelistä niin hyvää pesistä, että ei me ainakaan ilmaa eikä helpolla tule mitään tänä päivänä saatu, että kyllä no, joka ainoa juttu piti tehdä. Et ulkopelistä tietysti jos negatiivista juttu niin hakee, niin tietenkin nuo helpot juoksut, mitä toki Itävalo on kyllä tänä vuonna ottanut hirveän monta hankalaa heittoa kiinni, että tänne oli vaikeuksia, mutta hyvä, rauhallinen, ehjä kokonaisuus. Hyvä se alku. Kolmas tilanteet 13-18, eli Koskenkorva oli sisällä ehkä hieman hallitsevampi tilanteiden rakentelussa. Matti Ivarinen jatkaa tästä. Mitä, siinä oli ainekset taisteluun, mutta ei. Meiltä ei löytynyt tänä päivänä riittävästi puhtia siihen, että pikkusen vastaan laitettiin, mutta ei niin kuin päästy. Olisi pitänyt astetta kovemmin pystyä puristamaan. Vastustaja oli mun mielestä kuitenkin, se oli justiinsa tuon verran parempi, että siellä on hyviä runkopelaajia, Haukkalat ja Daströmit ja nämä, jotka sitten tiukassa paikassa aika hyvin onnistuu. Ei me huonosti pelattu, ulkona ei tullut kovin paljon. No ehkä muutama semmoinen, joka olisi ollut otettavissa ja ehkä tämmöisistä justiinsa olisi tullut tästä pelistä vielä tiukempia, olisi päästy ihan oikeasti kilvoittelemaan vuotosta. Että en tiedä, harmittaa tietysti tuommoinen, että sitä iskua, riittävätä iskua ei ollut. Vastustaja oli parempi, heille sitä on. Kiitoksia Matti ja Jouni Koskela. Kaksi tuotua juoksua ja hyvä kärkipeli, miten pistät pelin pakettiin? No sillä lailla, että miten tuossa Tomppakin sanoi, että ekalla jaksolla, että sitten nyt, että Henkalla nyt sattui tänään, että ne pomppasi siitä räpylästä ja sitten siinä pääsi vielä ankkurit siihen mukaan siihen peliin ja sitten, mutta sitten saatiin vielä itse lyötyä se tarvittava pinna siihen, niin se on niin kuin, että oltiin sen verran justiin parempia siinä ekalla jaksolla ja se riitti, että meillä tasaista vääntämistä koko läpi otteluun, mutta sitten se vaan kääntyi tänään meille niissä ratkaisupaikoissa. Kiitos ja Viljo Sillanpää, hyvä kopparipeli tänään ja sisälläkin kulki yksi juoksu tuotu ja sitten myös tärkkärit 4-5, miten peliä kommentoisit? No kyllä se meidän osalta oli vähän tällaista pelailua, että ei ollut tarpeeksi, niin kuin Matti sanoi, ei taistelu ilmettä, että oltiin vähän hiljaisia ulkona ja sisällä, että se olisi vaatinut se napsun pari terävämpää otetta sisällä ja ulkona, niin kuitenkin oltiin pelissä mukana koko ajan, että olisi se voinut siitä meillekin kääntyä vastusta ja löi hyvillä välilyönneillä sitä juoksua, niin kyllä se kossu oli ton verran parempi. Kiitoksia. Onko lisäkysymyksiä lehdistölle? Mikäli ei ole, niin tilaisuus on päättynyt ja Koskenkorvalle hyvää kotimatkaa.